takaisin jälleen Romanian iltaan. Ja nyt, arvoisa juhlaväki, kotikatsomoissa 335 kiloa elävää lihaa näiden miesten muodossa on kehässä. Alexander Lungu haastaa yhden kappalurheilun legendoista Bob Sapin, joka on tuttu K1:stä, potkunyrkkeilystä, UFC:stä, kaikesta mahdollisesta amerikkalaisesta jalkapallosta ja niin edelleen. Ja of this evening 170 kilograms in the blue corner from Romania Alexander. Illan painavin ottelija, 170 kiloinen Alexander Lungu. Ja hänen pituuteen 182 senttiä, jotenka aikamoinen tankki on tulossa kehään pikkuhiljaa. Katsotaan miltä hän näyttää. Kyllä, ja Lunguhan on treenannut judoa ja vapaaottelua myös aika paljon. Eli tässä on kaksi ukkoa, joilla tuollaista vaparimeininkiä on päällä. Ja sieltä tullaan tappara kädessä, eli tuommoinen kirves. Ja sitten on luolamiehen taljat hartioilla. Ja taitaa olla tuommoinen ritarin rautapaita vielä. Ja tämä jättiläinen tulee. Nyt voisi melkein veikata, että arvostelutuomarit saa taas lähteä kahville, jos haluaa. Tässä ei arvosteluja tarvita. Kyllähän tämä ottelu tulee päättymään ennen täyttä aikaa, mutta valtavan kokoinen järkäle judolla hän uransa aloitti. Ja kamerakännykät taas laulaa, kuvia otetaan. Ja tietysti tuossa joutuu Zoomin kanssa vähän pelaamaan, että saa ylipäätään mahtumaan nämä herrat tuohon yhteen valokuvaan. Ja Amerikasta saakka tänne on yleisön riemuksi lennätetty Bob Sapp, jolla 59 ottelua, 35 voittoa ja tyrmäysvoittoja 28. Tai nyrkkeilyä, potkunyrkkeilyä, vapaaottelua. Ja amerikkalaisen jalkapallon supertähti omana aikanaan. Kaikkea, mikä liittyy showhun ja kamppailuun ja voimailuun, niin sitä varmasti Bob Sapp on urallaan edustanut. Ja jossain vaiheessa niin voi sanoa, että lihaksikkain ottelija varmasti herra oli. Valtavat voimat, mutta Bob Sappillahan on aika usein käynyt myös niin, että hän jaksaa ehkä sen puoli minuuttia, minuutin per erä otella ja sitten seisoo suu auki aivan väsyneenä, mutta katsotaan miten tänään. Aha, Bob Sapp tulee sitten naisten aamutakissa, toinen tuli luolamiehen asuissa, eli täällä nyt sitten souta tarjotaan koko rahan edestä. Tässä on mukavaa kontrastia tähän illan loppuun, että jaksavat kaikki katsojat pysyä hereillä ja seurata sitten vielä tuon viimeisen neljännen Super Combat-turnauksen miniturnauksen loppuottelun, ja kohta pamahtaa sieltä iso Amerikan ukko esille tyylikkäästi. Ja täytyy kyllä myöntää, että Bob Sappin tuo potkunyrkkeilulla on lähtenyt laskuun jo kauan aikaa sitten, sillä hänen listaltaan löytyy 8 perättäisen tappiota hänen viime ottelusta. Mutta tavallaan kunnioitettava kaveri, eli amerikkalaisesta jalkapallosta lähti sitten kamppailu-urheiluun ja on pärjännyt aika mukavasti taitotasoon nähden kaikilla sektoreilla. In the red corner from USA, Bob Sapp. Pay attention please, this is an MMA fight. Acesta este un match de MMA. Tästä kaverista tulee mieleen muuten se entisaikainen amerikkalaisnyrkkeilijä Butt Bean. Kyllä, rasvapallo suomeksi, joka otteli muuten sellaisen liiton maailmanmestaruuksista ja voitti usein, jossa oli siis vain 4 erää. Eli se oli tehty tämmöisille isommille miehille, jotka ei sitten jaksa kauempaa. Ja onhan Butt Beankin käynyt näissä meidän Fight Club-lähetyksissä potkunyrkkeilyotteluita ottamassa. Kyllä, näin on asia. Turppiin tuli muistaakseni, mutta sitkeästi kumminkin koiskehän täytyy kammeta kokeilemaan. Mutta harvoin on kyllä Bob Sappillakin ollut tällaisia järkeleitä vastassa. Age Bono taitaa olla tämä yksi sumopainija vielä isompi kuin mitä
kyllä. Tää Aleksandru Lungu, mutta Akebono on sitten painavia. Katohan miten ukot lähtee, eli Bob Sapp ottaa turpiin. Aikamoista kauhumista, ja Bob Sappille taitaa tulla tiukat paikat nyt tuolla Romanian kehässä, sillä tämä paikallinen sankari on aika aggressiivinen taistelija. Näin pötkähtää Bob Sapp ensimmäisen kerran kanveesille ja kuuntelemaan luvut 8. Ja yleisö on villis. Kyllä. Katsotaas, miten Bob Sapp tosta töötistä selviää. Hän puuskuttaa, mutta Bob Sapp on yleensä ollut itse se kova starteri ja nopea aloittaja. Ja nyt onkin vastapuoli hosumas, mutta saa nähdä kauan nämä ukot jaksaa tällä temmolla. Mutta on yllättävän urheilullinen tämä Lungu. En ole ikinä aikaisemmin häntä nähnyt, mutta ihan hauska piriste tällaiseen soumuotoiseen iltaan. Ja sieltä Bob Sapp toistamiseen kanveesilla. Niin taitaa muuten jäädä sinne. Todella railakasta iskujen vaihtoa. Tämä valtavan kokoinen läskitynnyri Lungu on kyllä kova taistelija. Hän laittaa Bob Sappille niin sanotusti jauhot suuhun. Kyllä. Ja tää kaveri ansaitsee voiton. Nyt toivotaan, että kehäköydet kestää noin tuuletukset. Aleksandru Lungu. Ensimmäisen erän tyrmäysvoitto Bob Sapista. Ja näin Romaniahan on saanut uuden kansallissankarin. Se oli muuten tämän illan ensimmäinen tyrmäysvoittokin kaiken lisäksi. Ja nopeasti. Tai nopein, sanotaanko näin. Niin sanotaan nopein tyrmäysvoitto. Että silloin ihan alussahan muutama oli, mutta tämä oli ehdottomasti nopein. Ja Bob Sapp Amerikasta on lennetty 12 tuntia ja sitten saavuttu tähän iltaan kylpytakki päällä ja soitettu suuta noissa mediatapahtumissa. Mutta sitten tosiasiassa otettiin turpia. Kyllähän Bob Sappin ura on tietysti jo pitemmän aikaa ollut potkunyrkkeilykehissä ohi, mutta hän on kaveri, joka kyllä kerää median ja yleisön huomioon ja varmasti promoottoreille tämä matsi oli myös kannattava sijoitus. Aivan varmasti siinä Bob Sapp silmät kiinni yrittää lyödä takaisin Lunguun, mutta ei osu. Ja sieltä vasemmalla suoralla etumaisella pamauttaa loppujen lopuksi sitten Lungu toisen kerran Bob Sappin luvun laskuun. Ja sinne hän jääkin sitten pötköttämään suosiolla Romanian illan kanveesille. Ja ei muuta kuin kerelemään sitten palkabussia mukaan ja Amerikkaan takaisin. Aleksandru Lungu, 170 kiloinen romanialainen, 37-vuotias ottelija, jolla siis judo oli ensimmäinen laji ja sen jälkeen on vaparia ja kaikkea mahdollista tullut treenattua ja erittäin mielenkiintoinen ja yleisöä vetävä ottelija varmasti myös jatkossa. Nyt käydään.